Juu, tuota holtittomasta elämänhallinnasta, vaan hyvää päivää täällä näin. Öö, striimailin tuossa Dorfromantikkia vaihteeksi taas, taas tota, ja useamman tunnin. E Haluan painottaa, että striimasin seisaltaan tässä. Ihan olin tässä seis seisaltaan striimailtu ja pelailtu, eli tuota, En ole täällä vain epäergonomisesti ja epäterveellisesti istunut. Joten minä pärjään hyvin, olen terve ja kaikin puolin mukava ihminen. Ylellä oli minun mielestä tänään just joku netissä juttu siitä, että, tai sitten, no jossain kuitenkin, tuli vastaan, että suomalaiset tappavat itseään istumalla. Joten unohda tällaiset tuolit kokonaan ja seisoskele vaan menemään. Mutta tota, niin kyllä välillä, välillä on kiva kyllä istuakin. Öö, tota, niin, siis elämänhallinta. Aamulla oli siis ihan vielä kristallin ajatus siitä, että tota niin, teen tässä aamusella aamupäivästä niin tota, ruoan, sen, sen makkarasopan teen ja sitten, sitten se on niin kuin valmis ja sitten vaan voi tota päivää, päivää jatkaa ja katsoa sitten mitä tekee ja syödä sitten kun nälkä tulee. No tuossa tovi sitten, tota, niin, <coughs> lähdin tuossa striimin loppupuolella hakemaan jääkaapista tällaista hyvää, hyvää, ravitsevaa juomaa. Ja tosiaan kun sitten kävelin tänne tuota jääkaapin luokse tänne näin avasin oven. Niin ensimmäisenä silmään osuu tuo nakkimakkarapaketti, tossa, jolloin tajuan, että en ole tehnyt sitä ruokaa tälle päivälle, tuleville päiville, mitä oli tarkoitus aamulla tehdä. Ja nythän tässä on tietenkin sitten jo nälkä. Että nyt, nyt niin kuin, tässä nyt niin kuin nälässään on kauhean ikävä ruveta ruokaa laittamaan. Joten ilmeisesti tässä nyt sitten pitää tehdä sellainen ratkaisu, että kun kuitenkin olin tänään myös aikeessa lähteä tuonne ulos tallustelemaan auringonpaisteeseen, että ehkäpä tallustelen kauppaan katsomaan, josko sieltä löytyisi jotakin ruokaa. Että ihan on hyvin täällä mm, arki rullaa, ei siinä mitään. Tämä nyt jotenkin menee sujuvasti noihin muutaman aikaisemman videon dementia jatkoihin, mutta en suostu, että tämä nyt olisi semmoinen. Tämä oli vain tämmöinen ö, inhimillinen ö, haksahdus, ö, liian ö, koukuttava ja viihdyttävä peli ja striimi vei mennessään, niin ruuanlaitto unohtu ei unohtunut, mitä en ole unohtunut, ö, jäi tekemättä. Näin. Mitään en ole unohtanut, siis en yhtään mitään. Mutta ihan mukava striimi oli. Toi on siis... Sikäli ei, ei, harmillinen peli, mutta siis pelillä on semmoinen, kun se ei niinku varsinaisesti, kun se vaan siis niin jatkuu ja jatkuu ja jatkuu, että niin kauan kuin niitä laattoja ei sitten enää siinä ole, että sitä voi niin vaan jatkaa ja jatkaa ja jatkaa. Et se on sitten vähän niin omasta tajuamisesta ja tämmöisestä niinku havahtumisesta kiinni, että ymmärtäisi jossain kohtaa vaikka lopettaa ja tehdä vaikka ruokaa Mm, mutta nytkin kun siinä sitä laiteltiin ja tota, niin mukavasti siellä oli parhaimmillaan 14 ihmistä näköjään paikan päälläkin ja chatissa rupateltiin ja näin, niin tota, siinä vaan se aika menee sille vikkelästi, niin kuin nyt streamaajat ja pelaajat tietää. Sinä siellä jos striimaat tai pelaat tai teet vaikka molempia, niin tota, tiedät, että aika saattaa hurahtaa yllättävänkin näkkiä. Joten... Nyt se on sitten kaiketi tehtävä jonkinlainen pieni kauppalista tuosta, noin en voisi sitä tässä nyt samalla tehdä, koska kirjoittelen sen aina tänne tänne, tänne, tänne kännykkään. Joten toisaalta pitäisiköhän minun ottaa semmoinen tapa, että kun mä teen siis, nythän me kirjoittelen kauppalistaan vaan tähän siis puhelimen, puhelimen omaan muistioon, mutta jos minä tekisin sen listan tonne Google Docsiin, niin minähän voisin täydennellä sitä sitten aina vielä tuossa koneeltakin, kun jos tulee mieleen, että jotakin pitää ostaa, niin ei aina puhelinta hakea siihen kirjoittaa muistiin, vaan sen voisi laittaa tuolta kautta. Taidankin ottaa tänään. No niin, tämä ei mennyt hukkaan tämä päivä. Otetaan uusi käytäntö tästä nytten käyttöön. Eli jatkossa kauppalista kirjoitetaan puhelimen muistion sijaan Google Docsille, mitä pystyy sitten täydentämään päivittämään myös koneen kautta. Nerokasta! Joo, näillä ajatuksilla siirrytäänkin tästä sitten kauppalistan tekoon. Ja nyt me muuten taas, mä taas tässä samassa kohtaa. Anteeksi tästä. Yritän ottaa tota niin vaikka tuon videon pikkukuva jostain eri kohdasta nyt sitten videota kuin, niin kuin tästä istumiskohdasta, että tulisi edes vähän vaihtelua niihin. Joten tota, kauppalistan tekoon, ruoan hakuun. Ja sitten voisi ehkä ajatella, että jos sen sopaa kuitenkin tekisi tänään vaikka myöhemmin, niin sitten se olisi tuleville päiville valmiina. Ei tarvitse sitten enää arpoa taas. Että näin. Mutta muuten menee ihan hyvin täällä. Ei mitään. Vähän maha ruokaa.